Fintrafficille maailman turvallisen liikenne tarkoittaa sitä, että me joka päivä ja joka minuutti ansaitaan se, että ihmiset liikkuu turvallisesti ja ei tapahdu henkilövahinkoja, ei tapahdu esinevahinkoja eikä myöskään ympäristövahinkoja. Viime vuoden osalta voidaan olla tyytyväisiä siihen, että meidän toiminnasta ei johtunut vakavia onnettomuuksia, eli meidän turvallisuustaso pysyi oikein hyvänä huolimatta siitä, että elettiin pandemian vuoksi poikkeusolosuhteita, ja tähän me voidaan olla tosi tyytyväisiä. Sen lisäksi me vietiin kovasti eteenpäin kyberturvallisuutta ja tietoturvallisuutta, ja muutenkin kokonaisvaltaisesti kehitettiin turvallisuutta. No, sujuvin liikenne tarkoittaa kyllä sitä, että ihmiset ja tavarat liikkuisi mahdollisimman häiriöttömästi, mahdollisimman sujuvasti. Me tehdään aika paljon satsauksia ihan näihin meidän omiin järjestelmiin sillä tavalla, että ne olisi todella luotettavia ja niissä ei olisi häiriöitä. Ja sitten tietysti ennakointi, eli pystyttäisiin ennakoimaan esimerkiksi säätilanteita, poikkeustilanteita ja sen mukaisesti sitten mukauttaa sitä liikenteen ohjausta. Fintrafficin yhtenä tavoitteena on maailman ympäristöystävällisin liikenne, ja se tarkoittaa käytännössä esimerkiksi sellaisia asioita, että me tehdään joukkoliikenteestä houkuttelevampaa, sujuvampaa, että ihmiset voi valita vähäpäästöisen joukkoliikenteen. Ekosysteemin osalta me Fintrafficissa ehkä on otettu tällaista enemmän orkesteroja roolia, eli me toimitaan palvelutuottajien kanssa, on se sitten matkahuolto, HSL tai Finnair tai muut logistisen ketjun toimijat, ja kehitetään tätä liikennejärjestelmää eteenpäin, erityisesti nyt sitten tämän digitalisaation kautta. On sitten kyse aikatauluista tai ruuhkista tai pysäkeistä tai siitä, että kuinka päästään paikasta A paikkaan B. Eri toimijoiden tieto näkyisi läpi reaaliaikaisesti niin, että ihmiset ja tavarat liikkuisi mahdollisimman sujuvasti ja turvallisesti.